Sähköala ei ole mitä luulit. Mä tein 12 vuotta sähköasentajana töitä ennen kuin mä loikkasin videoalalle 3 vuodeksi, mutta viime syksynä mä sain ihan mielettömän mahdollisuuden palata takas mun unelmaduunin pariin ja siirryin sähköasentajaksi. Moni näkee tämän meidän alan ihan vaan pistorasioiden ja lampujen asentamisena, mutta tämähän on niin paljon enemmän. Meidän perussähkäreiden lisäksi on asiantuntijoita, konsultteja ja suunnittelijoita, ja kuten varmaan tiedätkin, me ollaan kaikki johtotehtävissä. Meidän alahan on totta kai vihreän siirtymän aivan ytimessä, ja mä näen tavallaan meidän alan asiantuntijat tietynlaisina ihmeiden tekijöinä. Huhtikuussa me saadaan vihdoinkin Helsingin tapahtuma, jossa nämä meidän alat pääsee loistamaan Helsingin messukeskuksessa, ja kun mä kuulin tästä, niin mä varasin liput heti. Nyt kun ohjelma julkaistiin, niin onneksi mä varasin liput, koska 15-17 huhtikuuta on tarjolla ainakin, ootas mä lunttaan. Tietoa tulee vähähiilisyysvaatimuksista, ympäristöministeri Sari Multala on siellä höpöttämässä, ja puhetta on myös energiatehokkuudesta, datakeskuksista ja tekoälystä. Jos et ole laittanut tätä jo kalenteriin, niin nyt viimeistään laitat ja käy lukemassa lisää internetsistä. Mä laitoin linkin tohon kuvaukseen.